Seuraavana ratsastaa lähtö numerolla 26 Riikka Niemi, Ypäjä Ultra. Siellä menee. Valmistautuu 27 Milma Se oli vähän naurettava toi toinenpa. Mutta kun te olitte niin hieno, oikein Tää tokarata oli oikeesti hyvä niin, me katsottiin sille helkkariin, se menee hyvin. Oli siinä vähän niinku ristiä, vastalaukaa ja tämmöstä, mutta se meni oikein silleen hyvin. No, mutta Ulppo on ihan liekeissä. Niin no, se on niinku ihan kisahevonen. Niin no, mä en ois uskonut vielä hetki sitten tommosta. Kentällä se servisi. Voi mennä 90 kisaviikolla. Niin voi, jos tää Sano nähdä, viitiks mä lähteä ehkä kisaviikolla silleen. Niin. Mä lähdin ehkä sen kouluun. Jos en lähde, niin sitten mä voin mennä Riikan kisahoitajaksi sinne. Jep. Kisahoitaja pesti on kools. Jos en mäkään lähde esteisiin, niin mä kyllä tuun jonkun... Ulla vähän. Niin, jos en mä lähde esteisiin, niin mä nimeen kun Nellan kisahoitajaksi oikeesti, koska Miro on kools. Mulla on meno näyttää niin helppo. Eiköhän hui. Riikka vaan menee silleen. Niin. Se on hauska, kun se vedää ne pitkätkin välit ihan silleen Ui. Riikka saa ratsastaa se tosi hyvin noille erikoisille, vaikka ei se niitä kyylää. Nyt. Ei. Jee. Hyvä Riikka! Siellä menee. Se oli ihan sika hyvä. Näissä videoissa on varmaan hyvät äänitehostet. No niin, hyvä. Jee.